Puolustaja Kim Nousiainen, millä fiiliksellä uuteen viikkoon? Hyvillä fiiliksillä, että viime viikolla saatiin kaksi hyvää peliä mun mielestä meidän joukkueelle. Että toista ei saatu vielä perjantaina mitään mukaan, mutta sitten lauantaina saatiin hyvin ladattua ja pari pistettä mukaan, niin kyllä hyvillä mielillä lähdetään ensi viikkoon. Niin, Länsirannikon vieraskiertuilta tuli se kauden ensimmäinen vierasvoitto. Miten iso juttu se oli henkisesti etenkin joukkueelle? No totta kai onhan se iso juttu, että saadaan vieressäkin voittoja, mutta en mä ainakaan itse ole, kun en ole pelannut, niin miettinyt sitä, eikä ole kyllä vaikuttanut siltä, että joukkuekaan olisi miettinyt sitä. Että me ollaan mun mielestä pelattu ihan hyviä vieraspelejä, mutta ei ole vaan saatu pisteitä mukaan, mutta nyt saatiin, niin hyvä niin. Pelasit ensimmäiset pelit pitkän loukkaantumisen jälkeen nyt viikonloppuna. Miltä pelaaminen tuntui? No on se aina mukava pelata, mutta onhan se noin pitkän tauon jälkeen vähän hakemista ja totuttelua taas siihen vauhtiin, mutta ihan hyvälle, että pitää vaan antaa itselleen aikaa ja kyllä se siitä paranee ja hyvälle tuntuukin. Niin, minkälaista se on hypätä tuommoisen pidemmän tauon jälkeen joukkueen matkaan? No on se hauskaa, että tässä kun on loukkaantuneena, niin ei hirveästi noita äijää muutenkaan kerkeä niin paljon nähdä ja täällä hallilla ja tälleen, niin on se vähän erilaista taas. Vauhti on kova kyllä, ei pääse mihinkin. Keskiviikkona tänne Olviareenalle vieraaksi saapuu Ässät. Minkälaista ottelua osaat nyt odottaa? Varmaan aika kova vauhtinen ottelu, niin kuin kaikki on ollut tässä alkukaudesta. Että tiukkaa vääntämistä pisteistä. Meillä on ollut aika paljon noita maalinpelejä, niin olisikohan se taas semmonen. Lauantaina onnistuit Raumalla maalintäyssä, niin tuleeko lisää maaleja heti tällä viikolla? Tulee.